tämä tilanne on se, että ISIS-terroristijärjestöön värvätään ihmisiä, varsinkin näin kesällä, joutilaita nuoria maahanmuuttajia, jotka eivät tiedä oikein, että mitä elämällään tekisi ja miten etenisi, koska mahdollisuudet näyttävät hyvin heikoilta tässä maassa. Niin Yle Uutiset kertoo tänään, että esimerkiksi junassa saattaa tulla tällainen ISISin värväri kohtaamaan suomalaisia maahanmuuttajanuoria. Ja juuri tällä tavalla, miten Juhani, sä melkein mutsait jo niin kuin tässä ihan sekaisin, että niin kuin kerroit mulle, miten mun elämäntilanne on ja kerroit, miten se voisi olla parempi. No se ei tietenkään vedonnut sun, kun se ei tainnut olla ihan sama, mutta jos sulla olisi ollut tollaiset elämäntilanteet, joku tulee kertomaan oikeasti ne faktana päin naamaa ja mitä sä meinaat tehdä ja mulla on sulle parempi mahdollisuus, niin kyllä siinä varmaan alkaisi pohtimaan ja harkitsemaan ihan eri tavalla. Niin kuvittele monen maahanmuuttajanuoren tilannetta Suomessa. Ei ole hyväksytty yhteiskuntaan, on tultu jostain kauheista oloista ensinnäkin. Sitten siinä täysi-ikäisyyden kynnyksellä niin potkastaan vaan niin kuin oman onnen nojaan, ei ole duunia, ei välttämättä kunnon kielitaitoa, kun sitä ei ole opetettu, ei ole kavereita välttämättä niin hyvin, tai jos on, niin se on pieni piiri. Niin ja perhe on jäänyt niin kuin monta vuotta ollut erossa perheestä, koska tässä esimerkkinä tässä Ylen artikkelissa niin on haastateltu tästä somalinuorta Habattia, joka joutui jättämään kotinsa ja perheensä 14-vuotiaana, kun terroristisolu Al-Shabaab tuli koputtelemaan hänen perheensä ovelle ja kyselemään tämän 14-vuotiaan mogadishulaissällin perää, että siellä on joku kaveri teillä asuu tässä huushollissa, joka juttelee vaan ulkomaalaisten kanssa englantia, että aika pahalta näyttää, että missä se kaveri on, niin me vähän annetaan sille satikutia ja pistetään ehkä johonkin kellariin ja pidetään siellä sitten hyvänä, että lähtee tämmöiset länsimaalaiset vaikutteet pois. Niin tämähän tapahtui siis Somaliassa, hänen entisessä kotimaassa, kyllä, josta hän pakeni Suomeen sitten tätä Al-Shabaabia ja tuli Suomeen kohdatakseen mitä? ISISin feissareita. Niin, hän tietenkin sanoo, koska hän ei halua lähteä bumerangina toiseen terroristisoluun harjoittamaan tavallaan samanlaista terrorismia, mitä Al-Shabaab on harjoittanut Somaliassa jo pitkään. Hän päätti, että kertoa tästä tilanteesta ja myöskin sitä, että tästä maasta ja varsinkin pääkaupunkiseudulta on lähtenyt jo paljon enemmän maahanmuuttajanuoria esimerkiksi Isiksen riveihin tai Syyriaan, mitä esimerkiksi Supo on pystynyt laskemaan. Kyllä tässä niin kun summaa asioita yhteen, näitä taustoja ja muuta tällaista, niin kyse on tietenkin hyväksikäytöstä ISISin puolelta, eli he käyttävät hankalassa elämäntilanteessa olevien nuorten tilannetta hyväksi, mutta myös suomalainen maahanmuutto- ja pakolaispolitiikka on epäonnistunut, koska jos ei se kotouttaminen ole tapahtunut, niin sitten on helpompi lähteä tavoittelemaan sitä paratiisipaikkaa jostain kalifaatista. Kyllä se näin on. Jatketaan keskustelua hetken kuluttua lisää. Käy vastaamassa meidän päivän kysymykseen yle.fi. Etusivussa tässä Henkan kanssa pohditaan suomalaista maahanmuuttopolitiikkaa, jota on varmaan mennyt pahasti pieleen, koska monet maahanmuuttajat, niin nuoremmat kuin vanhemmat, niin eivät oikein meinaa löytää niitä etenemisen mahdollisuuksia tästä maasta. Ja pahimmillaan jopa saattaa lähteä sitten tekemään jotain todella ihmiskunnan vastaista vaikkapa Syyriassa tai ISIS-järjestön riveissä, koska luulee, että sieltä löytää jotain todellista merkitystä ja tällaista sisältöä elämäänsä. Nyt tilanne on se, että monet maahanmuuttajataustaiset nuoret houkutellaan paremman tulevaisuuden perässä pyhään sotaan, islamilaisen kalifaattiin. Tästä siis uutisoidaan Ylelle ja myöskin uutisoidaan siitä, että aika monelle maahanmuuttajalle, huolimatta mistä päin maailmaa tuleekin, niin on vaikea edetä Suomessa, koska kielitaito on semmoinen, jota ei kunnolla opeteta ja opiskelut tyssää siihen ja nimenomaan ne mahdollisuudet ja alusta sille, että voisi saada esimerkiksi kunnon duuneja täällä. Ja yle.fi-sivuston shoutboxissa eräs kuulija kirjoittaa, että eräs kanadalainen kävi meidän firmassa vuosi sitten töissä, lopetti vuoden jälkeen, koska Suomen verotus oli aivan kauhea. Ihmiset oudon tylyjä toisilleen ja yleinen virikkeiden puutekin kalvasi tämän kanadalaismiehen sielua. Niin onko Suomi vähän tyly paikka, ihan sama mistä päin maailmaa tänne tulee, niin kohtaa sellaisen jonkinlaisen ennakkoluulon aallon, että jaha, ulkopuolinen, tulit tänne meidän lintukotoon nyt käymään, ei hyvä. Niin. Tavallaan ihan sama mistä tulee. Todista arvosi. Todista, että olet hyvä veronmaksaja. Niin, tuo tänne omat panoksesi ja tee siitä, että ole nyt, todista, että sinä olet sen arvon, että voimme antaa tämän ihanan yhteiskunnan sinulle käytettäväksi, joka ei välttämättä niin ihana olekaan. Itse seurustelin saksalaismimmin kanssa 4 vuotta ja tämä minun oma mamuni myös oikeastaan, no sanotaanko suomalaisittain, kyrpiintyi siihen, että hän ei päässyt, ei sosiaalisesti, eikä myöskään töitten suhteen, eikä myöskään opiskelun suhteen eteenpäin, koska hän yritti opiskella kieltä,
Okei, hänellä oli vähän asenteessakin varmaan vikaa, oli vähän turhautunut muutenkin, mutta opiskeli kieltä sellaisissa kielikouluissa, jossa oli ihan älytön määrä oppilaita. Ja opettajat ei oikeastaan pystynyt hirveästi tätä suomen vaikeaa äidinkieltä heille opettaa kunnolla, koska ei ollut vaan resursseja. Se oli vaan sellainen, että no siellä maahanmuuttajat tapasi ja se meni semmoiseksi sekavaksi pölinäksi, jossa joku yritti jotain vähän opettaa. Tämä kotouttamisen heikkous Suomessa on aivan oikeasti ongelma, koska jos mietitään niin kuin tälleen kansantaloudellisessa mielessä Suomen tilannetta, niin väki vanhenee, eläkkeelle siirtyy koko ajan enemmän ihmisiä ja työikäinen väestö pienenee. Ja se tarkoittaa sitä, että huoltosuhde Suomessa on heikko, ne eläkkeet on edelleen pakko maksaa jotenkin. Tähän pitää saada tuottavuutta tähän yhteiskuntaan. Ja tarvitaan työvoimaa ulkomailta. Se on vaan niin kuin tällainen talousmatemaattinen fakta, että tarvitaan työvoimaa ulkopuolelta, ulkomaailmasta, niin eikö silloin kannattaisi just siihen kotouttamiseen satsata, että se onnistuu mahdollisimman hyvin? Niin, se varmaan maksaa sitten itsensä pois, mutta hei, meillä on omiakin työttömiä vaikka kuinka niin meillä paljon. On omia ongelmia. Niin, ne pitää laittaa ekaksi kuntoon ennen kuin aletaan mitään hyysäämään näitä hemmetin mamuja ja memuja, mitä nämä on. Menevät vielä tappelemaankin jonnekin meidän verorahoilla. Onhan se kumma! Daft Punk, Pharrell Williams, Get Lucky. Yleensä etusivussa siis Henkan kanssa jutellaan suomalaista maahanmuuttopolitiikasta. Monet tänne ulkomailta tulevat, varsinkin aikuiset ihmiset, ovat vähän helisemässä tämän kulttuuria, etenkin kielen kanssa. Hyvin vaikeaa tällaista vaikka germaanisesta kieliperinteistä tulevalle ottaa tämä suomi haltuun, kun ei ole mitään sellaista, mikä voisi jollain tavalla edes muistuttaa heidän kieltään. Ja sitten on kuitenkin se mahdollisuus, että mä lähdenkin himaa, mä menen takas Kanadaan, mä menen takas Saksaan. Mutta sitten, jos tilanne onkin se, että ei ole enää kotia menemistä. Ylex.fi-sivuston Shoutboxissa Kemppi kirjoittelee, että tuttava perheessäni asui vuoden sodan traumatisoima pakolainen ja sillä miehellä oli asenne kohdallaan. Hän opetteli 4 eri kieltä, mukaan lukien suomen, ja menestyi opiskeluissaan. Eli kyllä se asenne vaikuttaa myös. Se on ihan totta. Asenteella on suuri merkitys, mutta myöskin sillä, että ei ole mitään paikkaa mihin mennä. Ja näillä pakolaisilla just on se tilanne, että ei ole paljon kotia takas tulemista. Ja me kysytään tänä päivän kysymyksenä, että pitäisikö Suomessa panostaa enemmän maahanmuuttajien kotouttamiseen? Pitäisikö siihen satsata vähän ja miettiä, että miten se tehtäisiin paremmin kuin nyt tehdään, koska monet houkutellaan just sinne islamilaiseen kalifaattiin paremman elämän toivossa. Luvataan ihan läpi ja päähän, koska eihän se pidä paikkaansa. Kerrotaan paratiisista ja rahasta ja kaveripiiristä ja hauskasta seurasta ja kaikkea. Todellisuudessa nämä ihmiset pistetään tekemään hirveitä juttuja sodassa, jossa siviilit on suurimpia kärsijöitä. Joten niin kuin, mutta siis se on jotenkin niin kuin hauskaa, että miten heikossa asemassa olevaa ihmistä voidaan sumuttaa. Aika helpostikin. No totta kai, luvataan jotain parempaa. Niin, sulla on ihan, vaikka nyt kesällä sä oot just vaikka joutunut tällaisesta perhekodista pois, koska sä oot nyt 8-19-vuotias täysikäinen, sun pitäisi nyt löytää itselle asunto, työpaikka, sä ikävöit sun perhettä, joka on edelleen siellä kotimaassa, kun ne ei ole päässyt mukaan, ja ihmettelet, että miten tästä eteenpäin, että nyt tuntuu tosi pahalta, kun kielikään oikein vielä suju, ja kukaan ei ota oikein töihin, niin siinä alkaa varmasti myös kiinnostamaan tämmöiset ISIS-feissarit. Ja yksi asia, joka tulee tässä Ylen uutisoinnissa esiin, joka on aika mielenkiintoinen juttu, kun tässä tällaista somalilaisnuorta Habattia haastatellaan, ja hän sanoo muun muassa, että niitä Isiksen taistelijoita on lähtenyt täältä useampikin, mutta hän ei kuulu todellakaan niihin ja yrittää puhua sitä vastaan. Niin hän sanoo, että jalkapallo on yksi sellainen juttu, joka saattaisi pitää esimerkiksi maahanmuuttajanuoret tässä maassa. Mä oon monta kertaa sanonut, että jalkapallo on maailman tärkeä asia. Siihen voi kaiken maailmassa rinnastaa, plus se pelastaisi ihmisiä. No niin, tässä tilanteessa, mutta kun se on liian kallista Suomessa, lisenssit tämän harrastaminen, niin se on kallista, ei siihenkään oikein varaa. Ja Habat sanoi, että hänenkin kaveripiirissäni olisi niin lahjakkaita kavereita, että saataisiin tämä huuhkajajengi ihan uudenlaisen nousuun, vaikka Miksu Paatelaisen tilalta ihan sama. Mutta tässä tulee väkisinkin mieleen myös se, että FIFA. Puhutaanko taas futiksesta ihan lyhyesti? No okei, tosi lyhyesti. Joo. Venäjän kisat, onko se 2018? No seuraavat MM-kisat. MM-kisat. Sitten Qatar. Niin käykö siinä nyt sillä tavalla, että seuraavat on sitten sillä islamilaisessa kalifaatissa, kun se perustetaan, koska se on niin kuin imennyt kaikki parhaat futaajat. Niin, ja siellä on rahaa.
Lisää pistetään ja FIFA lähtee mukaan. Niin ja hyvä, kato, futis on myös PR-valtiolle, varsinkin nämä futiskisat, kuten vaikka Venäjälle on ollut nämä olympiakisat ja tulevat jalkapallo MM-kisat Qatarille, joka nyt ei ole virallisesti oikein kova jalkapallomaa, heillekin se on PR. Mutta niin miksei on myös kalifaatille? Niin, no ihan samalla lailla ainakin niin kuin ihmisoikeuksia polkee kuin Qatar ja välillä Venäjäkin, mutta se menee niin kuin astetta aina huonompaan suuntaan. Yle.fi-sivustolla etusivun päivän kysymyksenä on, pitäisikö Suomessa panostaa enemmän maahanmuuttajien kotouttamiseen, koska näyttää nyt pahasti siltä, että esimerkiksi ISIS rekrytoi turhautuneita nuoria maahanmuuttajamiehiä omiin riveihinsä, että mitä tässä nyt pitäisi oikein tehdä? Ja ihan tällaisella feissarimeiningillä se rekrytointi usein tapahtuu, eli tällainen vanhempi ISISin rekryäjä kohtaa nuoren, jota on Sano, ehkä että hän on imaami tai jotain muuta vastaavaa. Jotain vastaavaa. Hän on arvovaltaisempi kaveri. Ja just niin kuin tulee tälleen psykologin otteella, että sulla ei taida mennä kovin hyvin, jaha, sulla ei ole täällä niin kuin yhteiskunnassa paikkaa ja muuta. Meillä on. Ja tarjotaan ikään kuin parempi vaihtoehto. Mutta mä mietin, että jos rekryäjät pystyvät tekemään tämän ja onnistuvat siinä, niin eikö ihan samanlainen onnistumisprosentti olisi niin kuin kaikilla muillakin, vähän paremmilla taka-ajatuksilla liikkeellä olevilla tahoilla. Siis vaikkapa, että kohdattaisiin tällaisia nuoria, joilla ei mene hirvittävän hyvin, siis syrjäytyneitä, mitä Suomessakin yritetään saada yhteiskuntaan mukaan, niin kohdataan rohkeasti ja käydään sama protokolla läpi. Sulla ei taida mennä kovin hyvin, ei ole työtä, ahaa, ei ole asuntoa, ahaa, ei ole kaveripiiriä, ahaa, okei. Mitä jos lähtisit mukaan tähän vaikka meidän yritykseen? Ei voida aluksi tarjotako vähän tällaista hanttihommaa, mutta siitä on hyvä jatkaa. Saat siitä taskurahaa ja etenet sitten eteenpäin. Niin meinaatko, että joku semmoinen uskottava henkilö, vaikka Vesa-Matti Loiri, menisi sinne paikalle ja istuisi siinä vaikka paikallisjunassa vastapäin, että sanoo, että kuules poika, että meidän on aika jutella. Susta meidän on aika jutella, kyllä. Niin, tällähän saattaisi. Tai sitten Juha Sipilä silleen, että hei, meillä on ollut tämmöinen kampanja kuin Suomi kuntoon ja mä luulen, että me löydetään sulle kans tästä oikein hyvää paikkaa, että mitä jos lähtisit vaikkapa mun firmaan vähän niin kuin työharjoittelemaan ja katsotaan, miten sä etenisit siitä. Nimenomaan mun firmaan, Suomi Oy AB. Tulisitko meille työharjoitteluun? Emme kyllä palkkaa voida maksaa. Mutta... No ei, mutta kun tuut tähän hoitaa hommia, mutta hei, jos kerran on yhteiskunta sut jo hylännyt, kun sä oot tullut paikan päälle, sä et ole edes pystynyt syrjäytymään, kun sä oot tullut Saravan tien vähän niin kuin syrjäytetty. Sä et ole saanut opetusta, kielitaidoa, kaikki muu puuttuu, sulle mitään mahdollisuuksia. Niin kyllä mä luulisin, että se kotouttamiseen pitäisi nyt paljon enemmän satsata siihen, että mikä se on se ensivaikutelma tästä maasta, kun ihminen tänne tulee. Ja nimenomaan haluaa olla se tuottava tyyppi. Tätä on syytä pohtia.